Morjens, morjens. Mun nimi on Teemu ja tää on mun kanavalla Only Urbaneks. Tänään on tämmönen pikkusen erilaisempi paikka tutkittavana. Kyseessä ei ole hylätty eikä autiopaikka, vaan tässä on tämmönen puusta tehty tämmönen julmeton kokoinen näkötorni. Me käydään sitä ilman muuta katsomassa, jos siellä on ovi auki. Käydään ekaksi tästä näitä kopperoita katsomassa, että tässä on M, eli miehet. Ja yllätys, täällä on täällä on hyyskät, että tässä on vesihanat ja kaikki, että tässä on varmaan mukava käyrä, kun on sellainen hätä. Naisten puoli löytyy, siitä samanlaiset varustelut. Sitten otetaan tästä vähän kuvaa tästä tornista. Tämä on vähän tämmöinen poikkeuksellinen kohde, että ei ole hylätty tosiaan ne. Mutta käydään se silti katsomassa, jos se sattuisi olemaan auki. Käydään ylhäällä äkkiä, mutta ei sitä taida oikein mitään näkyä, kun on näin perskuleen sumunen keli. Että katsotaan, onko toi ovi auki. Oli, aiku hyvä. Ja täällä oikein, siinä on vieraskirjaa ja tässä näkyy valmistusvaiheesta. Että puusta se on näköjään tehty kokonaan, että on siinä ollut timpuroimista, että on saanut naulailla. Ja tässä on joku tämmönen taulusysteemi, joka on ollut mukana tässä hommassa, mutta lähdetään kiipeämään, kun saa vähän paksu poika liikuntaa. Lamppu toimii kyllä yllättävän hyvin. Saattaa johtua siitä, että otin ja vaihdon patterit tähän vehkeeseen. Mietin kauan aikaa, että kuvaanko mä tästä ollenkaan videoa, mutta kyllä tää varmaan jotain kiinnostaa. Tämmönen näkötorni. Tänne kannattaa varmaan tulla käymään, jos Etelä-Pohjanmaalla ja Lehtimäellä päin liikkuu, niin tää on ilmeisesti auki ihan koko ajan. Meinaa ruveta pikkuhiljaa lihavaa poikaa. Jalat menee hyytelöksi. Ja vielä on ihan hiton pitkä matka. Mies hiljenee, niin tietää, että ottaa voimille. Nyt ollaan ihan täällä ylhäällä. Täällä on ikkunat ihan huurussa. Ja tässä on tämmönen kartta. Eikä sitä mitään saa selvää, mutta ja sitä on ruvennut vesi tulemaan läpi. Se pitäisi pian jotakin tehdä, että hieno paikka meidän pilalle. Mutta tämmönen video tuli äkkiä kuvattua ja meinaa vähän hengästyttää, kun kävelin vauhdilla portaat ylös. Että tänne kannattaa kesälomareissulla pysähtyä, jos tästä läheltä menee. Että tää on näköjään auki ympäri vuoren ja yllättävän vähän on termiitit iskenyt, kun tuolla alhaalla oli kumminkin valvontakamera. Että se vähän vähentää sitä hommaa.
Mutta se oli tämmönen videon pätkä multa ja kiitos kun katsoitte ja tilatkaa kanava ja painelkaa peukkua ja pistäkää kommenttia. Ei mitään. Oikein mukavaa päivänjatkoa. Morjens!